Hei vaan hei ja tervetuloa meidän takapihalle. Eli nyt olisi tarkoitus pikkuhiljaa tänä kesänä ruveta laittamaan tätä. Tämä on semmoinen ikuisuusprojekti, mikä tarkoittaa siis sitä, että joka vuosi tämän haluan tehdä. Joka vuosi minä olen tyytyväinen, mutta minä kokeilen. Joka vuosi mulla on semmosia hienoja Pinterest-ideoita, mutta sitten ne ei ikinä toteudu kunnolla. Joten joo. Pitää aloittaa siitä, että minä haen varastosta pihakalusteet, eli tuolit ja pöydän. Ja sit pitäisi jossain vaiheessa, täällä on rikkaruohoja hirveästi, ne pitäisi repiä. Ja siistiä, tuolla on tommonen hieno, minä näytän kohta. Tuolla on tommonen vanha rykelmä noita jotakin kasviasetelmia, mutta se näyttää hyvän rumalta, se pitäisi laittaa uudelleen. Joo, kyllä tää tästä pikkuhiljaa syksyllä myötää laudotus pestiin ja öljyttiin, mutta no se nyt näyttää, mutta toki tässä ei ole katosta ollenkaan, niin se myös vaikuttaa, että ei ole niin kivan näköinen tai pitää ylläpitää huoltaa tosi paljon. Mutta mielellä hakee meille pihakalusteet, niin päästään vähän eteenpäin. No niin, siinä on nyt tuolit ja pöytä. Tuo pöytä pitää kasata ja itse asiassa mie veikkaan, että se on ehkä näillä. Mie tein sen viime syksynä, että mie otin ton siis en kasannut, vaan purin sen, niin mie muistin, että se ehkä on noilla. Pitää ruveta vaan testaamaan, että oliko se tosiaan noilla. Mut joo, täällä on siis tämmönen ruma istutuspaikka. Siellä on noita pöllejä, ne pitäisi heittää pois, ellei niistä saa jotakin nättiä aikaiseksi, sillä kun kivi, se pitäisi herättää eloon. Sitten täällä on kaikki risuja. Tuolla on hirveät rikkaruohot. Tuolla on meidän pizzauuni. Tarvittaisiin vaan polttopuita. Mutta kyllä tää tästä pikkuhiljaa etenee. Nyt myös on päässä, että me saatais pihakalusteet. Ja sit voi taas ehkä viikon päästä jatkaa. Kyllä se vaan noilla menee, me vaan tarvii vielä. Se ei ole ruuvimeisseli, vaan mikä se on se, millä käännetään toi tiukemmalle, niin mie haen vielä sen. No niin, se on pystyssä, mutta se on vaan vähän ruman näköinen, kun se pitäisi öljytä. Niin tää voisikin olla vaikka ensi viikonlopun projekti. Mie laitoin tuohon päälle tommosen lyhdyn, niin tää näyttää vähän nätimmältä. Mut se on pöytä ja siinä on tuolit. Vaikkakin, jos katsoo, tuolta vähän nousee. Apua, minun pussi lähtee lentoon. Mut joo, se pitää vaan öljytä niin, että se näyttää enemmän tältä ja vähemmän tältä.
Me ostin viime kesä tai syksy tommosen pihalaatikon. Se on öljytty. Se on siis semmoisen muovin alla. Ihan vaan koska mä vainoharhainen ja en halua, että se menee pilalle heti. Mutta tuotahan voi pitää just tolleen tuolien kanssa pöytänä. Ja sitten me siirsin noi pyyhittävät lyhdyt. Ne pitäisi kyllä pyyhkästä jossain vaiheessa. Me piilotin tonne taakse nytten ton muovisen pressun. Niin. Ei tää yhtään pahan näköinen oo. Tämmönen pieni situaatio. Siellä on siis sisällä pihapelejä ja just tämmösiä pullokasseja. Täällä tosiaan näyttää siistimmältä, koska Joonas on leikannut tosta nurmen, siistinyt vähän näitä pensasaitoja ja tämä on nyt se murheenkryyni. Eli mulla on tarkoitus siis, että nuo vois tuolta nostaa pois ja nämä kaikki vois niinku repiä pois täältä, koska tää on aivan siis, minua ärsyttää se, että tää vie niinku puolet tästä tilasta. Ja koska tämän on tarkoitus lähteä pois, niin olisi kiva, että olisi enemmän niinku nurmitilaa. Mutta tuolla on hirveästi rikkaruuhoja. Tuolla rehottaa. Joka paikassa rehottaa. Niin mie voisin nyt aloittaa jostain. Niin se homma on sitten helpompi jatkaa. Eli be right back. Siis harvassa asiassa näkee työn jäljen niin selkeästi kuin siinä, kun repii noita rikkaruuhoja. Eli tuolta revin siis jonkin verran niitä pahimpia. Toki osa on tuolla aidan toisella puolella. Sitten mä otin tosta ympäriltä ja tuolta. Toki tuo nurmi on vähän huonossa kunnossa ja siellä on kuoppia. Tuolta otin kanssa, mutta toi koko kasvi pitää repiä irti. Tuolta pitäisi vielä ottaa ja tuolta, mutta kyllä tää näyttää siistimmältä ja tuli heti semmoinen olo, että on tehnyt jotakin. He was so cute. He's It's a couple, but which age? really? I don't know. Niin just. Vuodelta 59. When I was younger, it was already that like youngsters use their prayer. It seemed like
it's more common to have electric bike than with a car. Yeah, it is Yeah. for sure. Oh, for sure. The rail scooters, like they have even you can rent like same like. Here, I think I other saw schools. more like the most normal. Hei vaan hei! Ja tervetuloa tämän videon lopetukseen. Eli minä ajattelin tulla nyt käymään vähän läpi juhannusta, mitä työ näittekin. Joo, tänään on maanantai. Tänään on mun viimeinen työviikko ennen lomaa. Ja koska me kuvasin juhannukselta vaan random pätkiä, niin mä ajattelin, että on ihan kiva vetää yhteen tää ja vähän kertoa, mitä tapahtui. Eli no siis torstaina, niin töiden jälkeen me mentiin minun iskelle syömään. Sieltä ei ole mitään materiaalia, mutta kerrotaan kuitenkin. Sitten perjantaina me käytiin mökillä. Me lähdettiin siis jo aamupäivällä. Ja sieltä oli muutama klippinen. Ihan kaikkea keritty tähän mitä haluttiin, mutta se on aika fakta, että kun teet paljon suunnitelmia, niin kaikkea kerkii tehdä. Mutta tosissaan syötiin, hengattiin. Mä olin tehnyt siis briittakakun, mutta arvatkaa mitä. Siis mä olin tehnyt gluteenittoman briittakakun itse siis sen pohjan, niin että me leikkaan sen ja pinoan ja muuta. Mutta se hajosi aivan totaalisesti. Joten mietin niin, että mie laitoin vaan ne molemmat pohjat murusina niin kakkuvadille. Sitten siihen kermaa päälle ja mansikoita. Ja itse asiassa se oli ihan jees. Mutta mie vielä haluaisin niin masteröidä, onko sana? Joo. Niin kuin ton briittakakun, koska meidän häissä oli briittakakku ja mä oon tehnyt sen aikaisemmin, mutta se oli ehkä vehnästä. Niin me vähän mietin, että me pitää tänä kesänä vielä kokeilla tehdä briittakakku, koska se on minun lempparikakku. Mut joo, sitä syötiin ja sitten käytiin laittaa lippu salkoon, ja sitten tultiin takaisin. Niin olisin kovasti halunnut pihapelejä pelata ja saunoja ja kaikkea, mut sit me oli pakko lähteä kotiin. Mies kuuli äsken ottaa tosi ottoääntä jostain, niin sen takia me pysähdyin. Mut siis joo, niin me tultiin kotiin. Ja mitäs sitten tapahtui? Me pakattiin, koska me oli lauantaina aamulla junalla lähtö Espooseen, koska lauantaina oli Joonaksen, siis meidän bestmanin häät, eli me lähdettiin Espooseen ja minun piti kuvata sen klippejä, mutta jotenkin mä aikataulu oli niin tiukka, että me en sit saanutkaan kuvattua paitsi yhden klipin siitä, kun mä olin valmiina lähdössä. Ei kun kuvasimme muutama ulkoa. Mutta joka tapauksessa. Minulla oli viime kesänä hirveä asukriisi, kun me huomasin, että mulla oli niinku kesälle semmosia sopivia siistejä juhlamekkoja. Mulla on vaan kesämekko, mutta ei juhlamekkoja. Joten me tilasin viime kesänä Ellokselta vihreän ja oranssin pitkän juhlamekon. Siis semmosen niinku, mitä voi periaatteessa käyttää myös ehkä muutenkin. Se oranssi on ehkä vähän arkisempi. Ja nyt meistä käytiin sitä vihreätä. Ja minä sain siis paljon kehuja, eli me luotan siihen, että se oli onnistunut ostos. Ja oli jotenkin kiva taas pitkästä aikaa vähän laittautua. Joo, oli kiva ilta. Ja sitten taas lähdettiin seuraavana päivänä, oliko se yhden aikaa junalla takaisin Joensuuhun, ja nyt olen tässä. Eli semmonen oli meidän juhannus. Aika paljon kaikkea. Yleensä me ollaan vaan niin kuin jossain yhdessä paikassa X. Mutta tää oli tämmönen erilainen juhannus. Ja kyllä minun vähän harmitti lähteä mökiltä, koska mä olisin viihtynyt siellä kunnolla. Mut joo. Mie tulin kertomaan nyt, että mie yritän kovasti, erittäin kovasti ottaa klippejä nyt kesäloman aikana. Meillä on joitain suunnitelmia. Kyllä mie varmasti kuvaan, koska meillä on tulossa Suomessa reissua, lähdetään vähän Länsi-Suomeen. Ja sitten meillä on tulossa reissua tonne. Käydään muuten Hollannissa. Vähän tämmönen niin kuin extempore, että vois sittenkin tehdä pienen ulkomaanreissun. Ja sitten on perus kotona olemismökkeilyä tämmöstä. Niin me voisin kuvailla teille joitakin videoita.
ihan, siis mitä mä yritän, koska tässä voi käydä niinkin huonosti, että mie vaan niin kuin elän elämää onnellisesti, ja sit mie vaan niin kuin, tiedättekö, unohan kuvata. Siis mie en oo kuvannut reelsia, mä oon unohtanut kuvata reelsia, mutta se kertoo siitä, että mä oon keskittynyt hetkeen, mä oon ottanut vaan kuvia, mutta mie en oo ottanut reelsejä. Ja siis tavallaan harmittaa, kun reelsit on hirveän kivoja, mutta katsellaan. Mie kuvaan videot vaakatasossa, niin siitä ei oikein saa kunnolla reelsiä. Niin, let's see. Katsotaan, jos mie jotakin reelsisisältöä saa, mutta mie mieluummin panostan tähän YouTube-videoihin kuin reelseihin, tai siis Instagramiin, koska tää videot on kuitenkin semmonen, mi tykkään editoida näitä ja tykkään kuvaa näitä, ja näistä pystyy tehdä semmosia sekoituksia siitä, että tapahtuu jotain ja on tosi tiukkoja ja tarkkoja editointeja, ja sitten on taas tällaista höpöttelyä, ja sitten on taas mitään taiteellisempaa, ja sen takia mie tykkään kyllä enemmän tästä YouTube-puolesta. Mut joo, tervetuloa mukaan minun seuraaville videoille. Katsotaan millainen kesä meille tulee, tai no tästä oli jo vähän kesää, mutta siis heinäkuu, sanotaanko näin, katsotaan millainen heinäkuu meille tulee. Ja jos haluat seurailla minun Instagramissa, niin me yritän nyt olla Instagramissa vähän aktiivisempi, varsinkin kun tulee loma, niin me koitan tehdä muun muassa niitä reelsejä ja muistaa julkaista kuviakin välillä. Myös vaan tuntuu, että jotenkin toukokuu oli semmonen jotenkin hyvin hiljainen kuukausi. Että jotenkin ei oikeastaan siellä tapahtunutkaan mitään, mutta sitä on tapahtunut kauheasti, niin kuin on kertonut kuulumisvideolla. Mut joo. Jospa minulla olisi nyt jotenkin motivaatiota somettaa enemmän, koska kuvat on tärkeitä. Meillä on muuten näin kesäloman aikana katsoa läpi nuo kuvat, mitä mä oon tilannut. Ja toinen on se, että mulla on siis pitkällä projektina jatkaa häälaatikkoa, niin sitäkin me voitais tehdä. Tai mie voisin tehdä esitellä sen myöhemmin. Mutta tämä oli tämmönen lopetus, koska musta on vähän outoa, että me lopettaisin ne videoklipit vaan silleen ilman mitään selitystä. Mie siis unohin minun mikin tänne Joensuuhun, plus et ei minulla jotenkin huvittanut, kun me oltiin niin kuin Joonaksen sukulaisen luona, niin ei minun niin kuin huvittanut siellä hirveästi kuvata. Niin. Ajattelin nyt sitten tehdä näin, mutta kiitos kun katsoit videon, toivottavasti viihdyit. Ja saa seurailla Instagramissa. Ja saa jäädä seurailemaan tähän kanavallekin, jos kiinnostelee. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!